Joo, tässä taas. No, ylösnousemushan kuuluu pääsiäisen ja kristilliseen niin kuin mytologiaan ja muita, että kuolleista voi nousta. No, tässä tapauksessa oikein kuolleista nouseminen on tapahtunut tässä ihan hiljattain. Tässähän oli tämän Ylen toimittajan Päivi Happosen tekemä juttu tässä, että tämä, no, hienolla otsikolla poliisi teki ihmeen ja herätti irakilaisen turvapaikanhakijan kuolleista. Että, tässähän oli se irakilainen turvapaikanhakija, haki sitä turvapaikkaa, mutta Suomesta ei onnistunut, joten se karkotettiin takaisin Irakiin. Irakissa sanottiin, että hän menehtyi ja siitä sitten tuli melkoinen sotku. Ja tämän miehen tytär vei tapauksen pakolaisneuvonnan lakimiehen avustamana Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Ja siitä marraskuussa se tuomitsi Suomen ihmisoikeussopimuksen rikkomisesta ja määräsi Suomen maksamaan tälle tyttärelle 20 000 euroa korvauksia. Ja sitten siitä tuli melkoinen pommi. Tässä oli sitten sisäministerin teko vihreiltä, että tämä oli häpeällinen Suomelle ja sitten maahanmuuttotuomioistuimet vähän järkytti, että tässä pitäisi jotain tehdä. Ja siinähän oli se, että tällaista ei pitäisi uudestaan tapahtua, että kaikki käytiin uudestaan läpi nämä turvapaikkahakemukset ja muita, että, ja sama luvattiin, että tästä opetetaan opiksi ja muita vastaavasti, että kaikki turvapaikkakarkotukset ja muut peruutettiin ja poliisi keskeytti kaikki paitsi rikosperäiset palautukset sinänsä. Ja sitten tämä. Ja sitten tuli uusi juttu, että keskusrikospoliisi epäilee, että tämä kuolleeksi luultu elää täyttä päätä niin kuin Irakissa. Eli tämähän oli mielenkiintoinen juttu tässä vaiheessa. Eli nyt ei vieläkään tiedetä, että onko tämä niinku elossa vai kuolleessa tai muuta. Mutta tämä on aika mielenkiintoista, jos se on oikeasti, että se on elossa. Silloin niinku tätä miestä, hänen vaimoa ja tämän tytärtää ja näitä muita etistä aviopuolitoisia tästä etetään niinku törkeästä petoksesta ja törkeästä väärennöksestä. Että ne keksii tämän tarinan ja muuta. Ja sittenhän tästä tuleekin vähän sotkua. Joo. Eli tässä tuleekin melkoinen tilanne siinä, että tämä ihmisoikeustuomioistuimen päätös ei sittenkään pidä paikkaansa. Hän on edelleen elossa, että teki Suomi oikeasti, oikein, kun se karkotti sen ja siinä vaiheessa, että kaikkia muita pitäisi tarkistaa uudelleen. Ja tähän on, niin kuin tämä toimittajakin sanoi, että tässä on aika karu tilanne, että kaikki usko niin kuin tämän tarinan, mikä siinä oli, se oli kai niin uskottava sinänsä, niin kuin sanot, että kokeneet ja arvostetut ihmisoikeus tuomioistuimen tuomarit yllätty, pakolaisneuvonnan laki-ihmiset ja kaikki muut vastaavat. Niin kuin täällä sanotaan, että jollakin, poliisi sanoi, että jollakin on paremmat näyttelijälahjat kuin toisella. Eli tämä on aika karua sinänsä. Tietenkin, ei tiedetä. Voihan se olla oikeasti vielä oikeasti kuollut ja poliisille ja keskusrikospoliisi on sanonut väärää tietoa. Mutta tämä on kyllä aika mielenkiintoista siinä vaiheessa. Niin kuin sanoin, että nyt täytyy katsoa, että asiakirjat ja muut, että onko ne väärennettyjä ja miksi ei kukaan sitten huomannut niitä. Ja tämähän onkin se mielenkiintoinen kysymys tässä vaiheessa. Eli kaikkia huijattiin. Ja nyt pitäisi sitten tästä ottaa oppia, että meitä ei voi huijata uudestaan. Ja sitten pitäisi kaikki muutkin katsoa, että niin, eikä tämä olikin oikein jotain karkotus ja niin päin pois. Ja mitäs me nyt tehdään? Tosiaan niin kaikki on kai vähän limpossa tässä vaiheessa, ennen kuin tulee varmistus, että onko se nyt oikeasti elossa vai kuollut, vai milloin se on kuollut, jos se on kuollut, vai onko se jossain muualla. Tässä pelätään sitten, että nyt jos paljastuu, että se on oikeasti Irakista, että joutuuko se jahdatuksi sen takia. Eli tästä tulee aika monta mielenkiintoista tapahtumaa. Ja se onkin sitten siinä, että riippuen kuplasta, missä on maahanmuutto vastainen, maahanmuutto kannattaja ja muita, niin mitkä kuplan tiedot haluat ottaa omaksi sinänsä. Ja tässähän on se oikeasti, että jos se pitää paikkansa, että se on vielä elossa, niin tähän on kyllä aika paljon meni pipariksi tässä vaiheessa. Koko järjestelmä tai muita epäonnistui tässä, että se ei tunnistanutkaan. Tai tunnistiko se oikein? Se tunnisti kaiken oikein tässä vaiheessa, että se piti karkottaa, mutta tämä seuraukset oli siinä, että niin. Eli nyt joudutaan tästä tarkistamaan käytäntöjä takaspäin. Edellyttäen tietenkin, että se on oikeasti elossa. Mutta sotkua on kylläkin ainakin nyt tullut sinänsä. Kysymys, että mitä tehdään, mutta kaikki on luultavasti limpossa vähän aikaa. Eli jännitystä elämää tässä vaiheessa. Katsotaan, mitä siinä lopulta käy. Sumua on vielä hemmetisti. Ei tiedetä, missä se mies on tai missä kunnossa. Tässä kaikki. Jatkuu.